Mennään seuraavaan kysymykseen, joka koskee nyt sitten aurinkolämpöä, joka tulee esittämään Savo Solar, yritys Mikkelistä, joka myi juuri tänään Ruotsiin suhteellisen ison järjestelmän. Haluaisitteko myydä Helsinkiin? Joo, mikä ettei. Eli päivää vaan kaikille. Mä oon Miika Kilgast Savo Solarilta. Eli me valmistetaan Mikkelissä maailman tehokkaimpia aurinkolämpökeräimiä ja toteutetaan näillä avaimet käteen -periaatteella aurinkokaukolämpöasennuksia. Eli aurinkoenergian avulla tuotetaan kaukolämpöä. Ikävä kyllä, näin omasta näkökulmasta, koska vastaan Suomen myynnistä, niin meidän liikevaihdosta yli 90% tulee ulkomailta. Ja mielellään toivoisimme, että saataisiin myös kotimarkkinoita kasvuun tällä alalla. Ja meillä Tanska on meillä päämarkkina-alueena, ja siellä on useita pieniä kyliä, pieniä kaupunkeja, jotka tuottaa 20-50% kaukolämmön tarpeestaan aurinkolämmöllä. Siitä huolimatta, että siellä aurinko ei paista yhtään sen enempää vuositasolla kuin meillä Suomessakaan. Ja tämä ei ole pelkästään pienten kaupunkien puuhastelua, vaan Itävallassa Graasin kaupunki, eli hieman Espoota suurempi kaupunki. He parin vuoden aikajänteellä aikovat tuottaa noin 20% kaukolämmön tarpeestaan aurinkolämmöstä. Eli kysymyksenä, että voisiko tämmöinen toimia meillä Helsingissäkin. Ja se, että mitkä on ne keinot, joilla me päästään siihen, että päästään esimerkiksi kivihiilestä eroon, mikä täällä tuntuu olevan kaikkien huulilla. Niin lämpöpumput on varmaan se yksi kivijalka, toinen biopolttoaineet. Mutta se, että kannattaako meidän polttaa biopolttoaineita läpi kesän, kun sitä ilmastoenergiaa olisi auringostakin saatavilla. Ja varsinkin näinä päivinä, kun biojalostamot tekee tuloaan Suomeenkin ja näiden korkean jalostusasteen tuotteista povataan yhtä keihänkärkeä meidän vientimarkkinoille. Samaan aikaan biopolttoaineilla pyritään korvaamaan liikenteen öljypohjaisia polttoaineita. Samaan aikaan vielä puurakentaminen tekee tuloaan kerrostalorakentamiseen yhä enenevissä määrin. Eli nämä kaikki kysyy puuta raaka-aineeksi. Samalla kun puun kysyntä kasvaa, myös tämän raaka-aineen kustannus kasvaa. Sitä tuodaan kauempaa tänne Helsinkiinkin. Eli tarjoan teille yhtenä palapelina tähän energiapalapeliin aurinkolämpöä. Kiitos. Ehkä ne, jotka ei ole nähnyt Savo Solarin aurinkokeräimiä, niin nehän on siis melko tarkkaan tuon oven kokoisia, maailman suurimpia, maailman tehokkaampia, ja sitten niitä pannaan 100 tai 1000. Lämpö johdetaan kaukolämpöön, se on siis yksi vaihtoehto. Mutta täsmentäisitkö, mihin Helsinkiin haluaisit sen? Kävisikö Vartiosaari tai minne te haluaisitte? No täällähän on paljon teollisuushalleja kuitenkin Helsingin alueellakin, joissa vapaata kattopinta-alaa on, jota ei tällä hetkellä hyödynnetä mitenkään. Östersundomin kaavassa on ihan aurinkoenergialle kaavoitettu alue, mikä on hyvä askel oikeaan suuntaan. Mutta siihen aurinkokeräimiä esimerkiksi mahtuu saman verran, mitä me ollaan yhteen tanskalaiseen 3000 asukkaan kylään asennettu pelkästään. Eli se ei vielä kovin suurta osaa Helsingin tarpeesta kata. Mutta nämä teollisuushallien katot on semmoista, mikä on tällä hetkellä hukka käytössä pitkälti. Okei, herääkö kommentteja? No tietysti, jos ajatellaan hukkakäyttöisiä kattoja, niin mä asun talossa, jossa on hukkakäyttöinen katto, eli tasakatto. Ja ei ensimmäistäkään voi vielä todeta, että mä kerran yritin ehdottaa taloyhtiössä, että sinne saataisiin aurinkopaneeli. Mutta se ei jotenkin istunut ainakaan sillä hetkellä pirtaan. No, siinä olisi tuotettu vain sähköä. Mä oon käynyt luulakseni teidän laitoksessani joskus, koska mulla on semmoinen mielikuva. Mielikuva näistä lämmön keräilijöistä ja varmasti ihan toimivaa järjestelmää. Mä en sitten pysty arvioimaan sitä, siis aurinkohan paistaa joka paikkaan maapallolla yhtä paljon, mutta Pohjois- ja Etelä-Navalla se paistaa puoli vuotta yhtä soittoa ja sitten on puoli vuotta pimeää ja päivän tasa-ajalla taas puolet päivästä ja toinen puoli päivästä on pimeää, että vaikuttaako tämä jotakin jo Graatsin ja Helsinginkin akselilla.
mutta uskon, että ne on ratkaistavissa olevia kysymyksiä, joka tapauksessa varmasti tutkimisen arvoisia, että en mä osaa niin kuin muuta sanoa, mutta kun elän ihanassa toivossa, että tämän tyyppiset ratkaisut olisi mahdollisia ja että niitä voitaisiin edistää myös Helsingissäkin, koska niin kuin totesit alustuksessakin, niin tämä hiilen käytön vastustaminen on asia, joka pitäisi saada eteenpäin ja kaikelle muulle energialle on varmasti paljon kilpailevaa käyttöä. Aurinko on tässä suhteessa erittäin lupaava tietysti paistaa hyville ja pahoille ja puolet ajasta. Juuri näin, että ihan niin kuin alussa totesin, niin varsinkin siinä vaiheessa, jos 2030 tässä maassa loppuu kivihiilen polttaminen kokonaan, niin meidän pitää kyllä niin kuin Helsingissä miettiä hyvin nopeasti koko meidän energiapaletti ihan uusiksi, ja me ollaan todella, todella isojen haasteiden edessä, ja siinä vaiheessa varmaan toivotaan, että oltaisiin lähdetty liikkeelle vähän aikaisemmin, ja itseään kyllä myös tämä tämänhetkinen biotalouskeskustelu hieman häiritsee siitä näkökulmasta, että tuntuu, että siinä on kestävyyskriteerit kyllä heitetty ikkunasta ulos, kun ympäristöministeriön omatkin selvitykset tässä kohtaa toteaa, että näillä nykyisillä hakkuutavoitteilla niin itse asiassa Suomi tulee hakkaamaan niin paljon omia metsiään, että ne vesittää kokonaan kaikilla muilla sektoreilla tehdyt päästövähennystavoitteet. Eli ei sekään ole asia, joka meitä niin kuin onnellisen auvoiseksi tekee, että meidän on pakko miettiä hyvin laajasti meidän energiantuotantoa ja miettiä, että mitä kaikkia ratkaisuja me voidaan ottaa käyttöön, koska ratkaisu ei ole se, että me poltetaan kivihiiltä tästä iäisyyteen, mutta se ei myöskään ole se, että me poltetaan kaikki meidän metsät, koska siitä myöskään ei ilmasto meitä tule kiittämään, eikä se turvekaan meitä tästä ratkaise, niin kyllä sitten tätä pelastusta pitää hakea vähän muualta. Kiitos. Kuinkahan moni tässä salissa uskoo oikeasti, että kivihiilen polttaminen loppuu Suomessa 2030? Enpä silti usko sitä. Vaikea kuvitella, että siihen päästäisiin. Eipä ne loppunut Saksan ydinvoimatuotantokaan siihen, vaan päättivät kyllä alkaa polttamaan reippaasti fossiilisia siellä. Mutta, tai lisää fossiilisia. Tähän aurinkolämpöön, niin tämä on tietysti hyvä kysymys, että meidän niin kuin lämmöntarvehan on suurinta tietysti niin kuin talvella, eikö näin? Ja sitten on kysymys, että miten tätä aurinkolämpöä voitaisiin varastoida sitä talvea varten. Ja nämä on niin kuin asiat, joissa niin kuin varmaan tässä joudutaan pohtimaan, koska lähtökohtaisesti, jos oikein on ymmärtänyt suurin piirtein sitä taseesta, niin me pystytään aika hyvin niin kuin niillä lämpöpumpuilla, mitä meillä tällä hetkellä on, ja sitten mahdollisesti tulevilla uusiutuvilla, mitä Helen on ottamassa käyttöön, niin aika lailla kattamaan se tarve, kun se on lämpimän veden tarve lähinnä kesällä, eikö näin? Ja lämmityksen ei tarvita. No sitten tietysti tulee kysymys, että milloin tarvitaan jäähdytykseen enemmän, ja näillä näkyminhän lämmön tarve niin kuin laskee merkittävästi, ilmaston lämpenee. Lämmetessä joku sanoi mulle joku 15-20% 2050 mennessä ja sitten taas jäähdytyksen tarve nousee niin kuin merkittävällä tavalla ilmaston lämpenemisen kautta, mutta tässä on nyt lähtökohtaisesti kysymys myös siitä, että kumpaan me tavallaan uskotaan, että meillä on tietty rajallinen määrä kattopinta-alaa, eikö näin Helsingissä, ja se on nyt ilmeisesti, jos mä oikein ymmärsin, joku korjaa Helsingin kaupungilta paremmin, niin kartoitettu tätä kattopinta-alaa, minkä verran sitä on, ja ilmeisesti sitten uudisrakentamisen myötä sitä alkaa olemaan, nyt sitä on joku 7 miljoonaa neliömetriä täällä kaupungissa, joista niin kuin sit on määritelty suurin piirtein, että sitä voitaisiin käyttää aurinkopaneeleihin, nyt puhutaan niin kuin kautta linjan, niin joku 42%, joka on vissiin juuri sen verran, ja sitten tulevaisuudessa nousisi yli 9 miljoonaa. Ja sitten on kysymys, että kumpaan sitä kannattaa käyttää vai molempiin, eikö näin? Ja tämä on varmaan semmoinen kysymys, mitä niin kuin joudutaan pähkimään niin kuin merkittävällä tavalla, koska se on rajallinen, mutta niin kuin tiedetään, että se on erittäin tarpeellinen. Muistan aikanaan luin sen Pöyryn selvityksen, ne teki sen kaupungille, tai en mä tiedä kuka siinä oli itse asiassa tilaaja, Pöyry varmaan, tai siis kaupunki oli tilaaja, joku kaupungin taho oliko, mutta Pöyry teki sen, ja silloin niin kuin siinä se selvittivät näitä niin kuin hajautetun energiantuotannon mahdollisuuksia kaupungissa, ja siinä niin kuin he päätyvät, että olisi järkevämpää käyttää sitä aurinkopaneeleihin tuottamaan sähköä kuin lämpöä. Voi olla, että aika on elänyt sen selvityksen jälkeen niin pitkälle, että niin kuin lämpöä pystytään varastoimaan, mutta valaise minua, jos olen ihan väärässä tai minulla on väärä käsitys.
Joo, kiitos. Tosiaan tämä pöyryn selvitykseen, niin tosiaan CHP-laitosten yhteydessä yleensäkään aurinkolämpö ei ole niin hyvä, koska CHP-laitokset tuottaa sen sähkön ohella myös lämpöä ja usein sen verran, että se riittää kesäkaudella ja ylimääräinen lämmöntuotto voi olla jopa haitallista energiayhtiölle. Mutta tällä hetkellä tämä CHP-tuotanto on tosiaan aika pahasti vastatuulessa ja nyt kun aurinkosähkön asennukset esimerkiksi lisääntyy tulevaisuudessa myös tuulivoiman, niin tämä CHP:n kannattavuus ei tule ainakaan paranemaan. Eli sitä mukaan kun CHP-laitoksia ajetaan alas, niin pelkästään lämpölaitoksia tehdään tilalle ja näissä lämpölaitoksissa ei mun henkilökohtaisen mielipiteen mukaan kannata kesäkaudella polttaa sitä kiinteätä polttoainetta, jos me saadaan ilmastakin energiaa. Okei, eli tämä ehdotus koski nimenomaan näitä pelkkää lämpöä tuottavia, joita Helen nyt suunnittelee, mutta ei ole vielä siis päättänyt sitä Vuosaaren lämpövoimalaakaan rakennettua. Tuossa tuli kysymys siitä, että tarvitaanko lämmitystä tai viilennystä jatkossa enemmän, niin Helenin lukujen mukaan lämmitystarve vähenee Helsingissä 2050 mennessä 35%, kun ilmasto lämpenee, ja viilennystarve nousee 17%. Eli kaukolämmölle sinänsä kysyn markkinat niin kuin tulee pienenemään. Ja mä katsoin, että viimeisen 5 vuoden aikanakaan kaukolämmön kysyntä ei ole lisääntynyt. Eli tämä on se tilanne, mutta tiedän, että aurinkolämmöllä yritetään tehdä myös viilennystä. Mutta sä tarjoat siis tätä nyt osaksi pelkkää lämmöntuotantoa, mutta ehkä sä lähdet tekemään sitä tarjousta nyt sinne Vuosaaren voimalaan.